Hei ja tervetuloa aloittamaan uusi kouluvuosi. Erityisesti toivotamme tervetulleeksi kaikki uudet ekaluokkalaiset. Tämä keltainen lippalakki osoittaa meille kaikille, että sen käyttäjä on ekaluokkalainen. Haluamme, että ekaluokkalaiset saavat turvallisen ja reippaan alun koulutielleen. First graders, please put your caps on now. Oikein mukavaa kouluvuotta kaikille. We wish everyone a very nice school year. Sellaisia leikkejä, mitä haluatte nyt perheen kanssa leikkiä. Täältä löytyy nyt leikkivaihtoehto. Ja ensimmäinen leikki on solmu. Te saatte semmoisen lapun. Lappuja eri värisiä. Siellä on tämmöisiä pieniä seteleitä ja kolikoita, jotka te sitten laskette yhteen. Nossissa saa opiskella, Nossissa saa lukea. Nossissa kaarit ovat kivoja. Nossissa ruoka on hyvää.
Norssissa saa uusia ystäviä. Norssissa oppii paljon. Norssissa saa opiskella. Norssissa saa lisää kavereita. Norssi on kiva. Norssissa on hyvät ystävät. Norssin on aina mukava tulla. Norssissa on kivat opettajat. Norssissa ei kiusata. Norssissa on kivat opettajat. Tuon terveiset Turun Normaalilyseon eli Norssin Mestarinkadun ajoilta melkein 50 vuotta sitten. Ja kerron sen, että Norssi on antanut aivan upeat eväät elämälle. Moi Kaisu. Moi. Hyvä. Ja sitten tänään kiepauttaa sieltä sen toisen silloin kun ja just tuli pitää vaan sen yhden tunnin, niin ei tiedä. No mites isänpäivä sitten sinulle merkitsee? Mitä isän kuuluu silloin tehdä? No, mun mielestä se saa kyllä ihan laiskotellakin. Ja saa lukea nimet halaus sisälle ja sitten kun tämän avaa, niin tulee sen lapsen kuva ja sitten niinku hallaa tästä näin. Olemme tulleet tänne oppimaan asioita lasten oikeuksista. 2C-luokka on pohtinut sitä lasten oikeudet oikein omasta. Jahas, luokka onkin täällä jo odottamassa haastattelua. Hei, mikä sinun nimesi on? Revin. Miksi on tärkeää tietää lasten oikeuksista? Koska lapsillakin on oikeuksia, kuten aikuisillakin. Kaikilla lapsilla on oikeus sanoa tai tietää mielipiteensä. Totta, juuri siksi koulussa on oppilaskunta.
Kaikilla lapsilla on oikeus leikkiä ja levätä koulupäivän jälkeen. Kyllä, kunhan muistaa myös tehdä läksyt. Maukuu saa luomaan ainoa tuomas. Teille kaikille hyvää mieltä luomas. Meitä sujuu näikkä ja musiikki. Varsinkin kun sä tarvitaan hyvä solisti. Kokeet sujuu meet aina mahtavasti. Täs biisissä on räppäreitä 2. Teille todistin nyt rap-taitoni. Tässä on räppäri ja entinen taimuri. On ilmeä kultaa luomassa. Käyttänyt hyvin aina ruokaa. Vaikka pelataan aina vaan kuvista. Kello suunnitelmia on kuvista. Pelataan aina taidekuvia. Fysiikka on meille huvia. Nostakaa käsi ylös, ketkä on käynyt joskus jossain taidenäyttelyssä. Tässä meillä on tämmöinen pienen iso punainen maalaus, joka on maalattu kankaalle. Ja yleensä kun tämmöisillä öljyväreillä maalataan, niin tulee tämmöinen tosi, niin kuin näette täällä paikalla, tosi paksu sitä maalia. Ja sen takia maalataan aina kankaalle eikä paperille.